No moi Pamsku. No moi Vildi Vildi, arvaa mitä, arvaa mitä, arvaa mitä, arvaa mitä, arvaa mitä, arvaa mitä, Toiko se arvaa mitä, sulle toi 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 jotain? toi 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 Mulle toi ei toi toi toi. tuotu. Miksi me käytetään tätä hulkoa vielä mun? Se on mennyt justi viime jakso. Golden Carrot Seed! Oho. No istutappa se. Meidän se sanoi justi viime jakson lopussa, että mä en käytä niinku ikinä tota ovea. Paljon helpompaa juosta tosta. Summer or autumn. Aha. Nyt on spring, okei. Hei, mulla on carrot tree sale. Aina vaan niinku lisää puita. Mistä sä saat noita? En mä tiedä, mä en todellakaan tiedä, mistä tää tuli. Onko vaan vahingossa ostanut tyyli? Carrot tree. ei ainakaan oo ansapu. Eipä ollu. Ei, meidän lehmä oli karannu. Mitä? Kumpi? Eukina. Eukina, senkin sikaa. Vaikka lehmä oletkin. Istutitko sä se sun porkkanas? Ei kun niin, se oli... Joo. Tiedän, tiedän. Tän puu. Iske siihen. Oota. Arrgh! Wow! Ei kun niin, pitää vielä kuokkailla. Sitä ei varmaan tarvi muuta kuin se keskusjuttu. No, pointti. Siihen tulee cherrypuu. Mistä tulee ansapuu? Se jonnekin. Tää on siis niin sisäpiirin läppää kuolleen ja voimut. Jep. Kaikki varmaan on sillä tavalla, että mistä vielä nyt tällä kertaa puhuu? Niin. Hei, kokeile milkata näitä! Juu, ootas. Jätkä sai maitoa. Eukina is busy. Ehdinnyt. Kyllä no sekin niin. Sä lypsit. Mutta hei, mulla on sattunut toisen. Oi kiitos. Onkohan näissä nyt vielä maitoa jäljellä? Ei oo maitoa. Mä kokeilen säsi, kun mä... Ei oo maitoa. Hei, tuus tänne. Try a me milkable animal. Ellu is busy. Ellu, mä haluun lypsää sut. Ellu has no milk. Winifred is busy. Winifred is busy. Mä käyn silittäin Ellu, jos mä saan huomennakin jotain. Ellu has no milk. Millä onkaan? Winifredi ei oo maito. 9/10 mehiläistä. Pystyykö mehiläisiä lypsää? Ei. Höh. Pystyykö Oskari? Ei. Se olisikin, kun niinku yhtäkkiä vaan jotain sitä random haamoja pystyisi lypsämään täällä. Niinpä. Pormestari. Try a milkable animal. Nyt kerro mulle, mistä mä saan countertopin. En mä tiedä. Vasimmäsi. Olen ulapalla kuin ulappa. Ok. Tää laina on copyrightattu mulle. Ok. Tuntuu, että se vaan on niinku täällä jossain ja mä en vaan niinku löydä sitä. Tai sitten päätetään, mikä edessä kaupoista on kaikista turhia viedään sieltä. Senkin voisi tehdä. Mutta hei, sun piti tehdä seinät sille yhdelle rakennukselle. Ai niin, mutta joo. Hetkone, mitä? Aha! Tänne haluaa muuttaa joku Jeimi. Jeimi! Nyt meidän pitää etsiä sillekin joku paikka. Okei. Okay. Haluatko se vaan talon vai mitä se haluaa tehdä? Se haluaa ihan asuintalo. Mikäköhän okay. Meistä tää on täällä? Täällä on tämmönen joku alue. Tää on tänne. Hyvä kysymys. Tänne voisi ainakin rakentaa. Veikkaa, että tälle on joku tarkoitus tällä alueella. Okay, tää sitten. On vähän niinku tämmönen vanapiitori kautta mikä lienee. Iske vaan johonkin. Tuossa on itse asiassa ihan mukava. Mitä tää paikka on? Se on kävin se, täällä kerran. Se on se landing station. Tuliko? Oliks tää se? Itse asiassa mitä jos... Mitä jos tähän? Tähän. Tuntuu, että se on vähän liian iso siihen se talo. No tähän. Mä meinasin ehkä niinku tyyliin... Eiks tässä on se... juttu, niin mä meinasin, että miten just tää tulisi niinku tyyliin tähän. Laita vaan, en oo siellä tällä hetkellä, koska okay. Mä katon, että jos nää tyypit myis tommosia asioita, mitä mä haluaisin.
Oho, se meni ihan väärinpäin. Missähän sä nyt oot? Missähän sä oikeesti oot? Tuolla. Mitä sä siellä teet? Okei, tässä oli siis hyvä jopa. Itseasiassa pari palikkaa toisen. Perfecto. Tossa tyyliin. Okei. Okay. Joo, sanoisin, että tässä... Ai, sä haluaa vaan posti... Ai, okei. Siis tää haluaa ihan hirveesti sälää. Mitä? Ok. Mitä? Tietokonetta ja kaikkea. Mitä? Sillä on katto valmiina jo. Siis, jos tässä on katto jo valmiina, niin mitä jos me vaan isketään näitä taloja tai asioita tähän? Se olisi muuten aika laimeeta. Niin ois. Ehkä me niinku laitetaan niinku fiksusti kuin jonkunlainen talo. Okei. Mut laitaanko me se, tai kumpaan me keskitytään ensin siihen patisserieen vai? Musta tuntuu, että niinku yleisen niinku finanssipuolen ja tällaisen johdossa voisi siihen niinku patisserieen, koska tota, no, niin se kumminkin nyt on semmoinen, että sieltä saattaa saada jotain rahaa. Mä oon ihan samaa mieltä, mutta sun pitää auttaa mua kertomaan, että miten me saadaan countertop. Ei mitään hajua. No, sitten meillä on ongelma. Mä oon kiertänyt nämä samat paikat niin kuin moneen kertaan, ei. Missä on countertop? Enkä mä sitten osaa tehdä semmoista. En mä osaa. Okei, nyt mä käyn vielä läpi, mä en nyt luota sua. Jo käy ihmeessä, en mäkään luota itseeni. Kumpainen... Mä nyt katso, että mitä kaikkea siihen tarvii. Countertopi ainakin ja jotain muutakin. Niin, mutta eikö countertop tyyliin ihan vaan joku, ootas. Mä... Countertop, cash register... 2 patisserie display standalonea, 1 patisserie display left, display middle, display right ja patisserie oven. Mitä hajua, että miten mikään noista tehdään? Emilia, voiko sä kertoa? Siis mikä se oli sitä, mitä me ollaan koko ajan etetty? Countertop. Olen pahoillani, Alisa. Tämä on tieteellinen tutkimus. Musta tuntuu, että se on vaan joku tyyliin tällainen niin kuin tiski. Niin se onkin tiski, mutta mistä me saadaan tiski? Niitähän nyt oli niin kuin tyyliin. Kuka myy sen? Ota se nyt. Se on vähän niin kuin se ongelma. Ja käydäs katsoa vielä. Mä tuli justiin sieltä, ei ollut siellä. Mä en luota suhu. Älä luota. Tässä on paljon semmoisia palikoita, mitkä näyttäisi countertopeilta, mutta sitten ne on jotain niinku flooringeja tai... muuta vastaavaa. Niin ja sori ihmiset, jos te olette huutaneet meille niinku 3 jaksoa sitten, koska me kuvataan nää niinku samana päivänä, niin... Jep. Ei olla nähty teidän kommentteja. Niin se oli siinä niin kuin ensimmäisessä kaupassa siellä. Niin kuin... What? Se, häh? What? What? What is what? Ei kun Aasa vaan reagoit tuohon. Mä ajattelin, että keksit jonkun kaupan, missä niitä oli. Oh. Täällä on niin kuin kattoa ja woodblockia vaikka minkälaista, mutta ei ole countertoppia. Ei kun hetkone, onko ne sitten täällä torilla? No sitäkin mä oon kiertänyt moneen otteeseen. No onko se sitten joku vaihteleva juttu, että tulee vaan silloin tällöin tyyli? Onko tässä semmosia? Mun mielestä nämä kaikki pitäisi olla sellaisia. Ja täällä on chicken coop nykyään. Joo, siis chicken coop oli silloinkin, mutta mä ostin kylti. Ai. Ei täällä kyllä oo. Ja siis ne pitäisi ne olla kassakoneet sun muut kanssa, mitä pitäisi pystyä ostamaan.
Hei, Alisa haluaisi, että mä löytäisin sille jakoavaime. Musta tuntuu, että me missataan nyt jotain tosi obvious. Siis mustakin tuntuu. Mitä me missataan? Kun niinku nuo muut asiat, siis tietokoneita sun muita täältä nyt saa. Vähän pöllimällä, mutta kuitenkin. Myydäänkö tietokoneita? Mä en osaa sanoa. Sori ihmiset, jos me ollaan tosi typeriä tässä nyt. Me ollaan todennäköisesti hyvin typeriä. Kun mä oon noita niinku patisseria asioita nähnyt mitään täällä. Mitä me missataan? Onko löytää kauppaa vielä, missä me ollaan käyty kertaa? Haluatko sä googlata? Okei, mikä me sorrutaan? Mikä se oli? Countertop. Countertop. Staxel. Okei, mä en tiedä miten, mutta... Täällä ilmeisesti on sitten mainit jossain. Okei. Okay. Top. Staxel Wiki. Yritän katsoa, että näkisin mä kartalle jotain. Counter. Top. Jätkä seisoo muuten ilmassa. Ok. On kyllä harvinaisen köyhä wiki, täällä ei ole yhtään. Voi harmi. Ei kyllä löytynyt mitään. No itse mä googlaan vielä kerran. Googlaa siellä patisseriellä. Miten se kirjoitetaan? Joo, tuossa patisseri. Täytyyhän tässä joku idea olla. Okei. Varastin justiin täältä yhdestä kaupasta muuten taas. Täällä ei ole niinku oikein mitään edes, mikä me... Kerro. Mä en tarvii ilmeisesti... siis se on joku tyyliin... siis mä en... se on joku noista stationeista, millä voi tilata jotain asioita ihan erikseen. Okei. Nyt kuulostaa mielenkiintoiselta. Jep. Se selittäis. Tai siis en ole ihan varma, mutta on ainakin joku niinku ihan uuttuunsa. Okei. Eli me tosiaan missattiin jotain. Mikähän station se sitten on? Sipin katalogikue. Olisiko se toi? 2500 maksais. Meillä ei ehkä ihan ole varaa siihen vielä. Eli mä sanoisin, että me keskitytään tällä hetkellä sitten niinku, Ramo, just, tekemään rahaa. Kyllä. Ostin kiivipuun. Olen kyllä samaa mieltä. Koska sitten jos me saadaan rahaa, niin sitten asiat menee paljon paremmin. Jep. Saadaan kaikki stationit itsellemme ja muuta tämmöistä. Se yksi tyyppi, joka haluaa muuttaa tänne, niin joutuu nyt hetken aikaa auttamaan. Ellei me sitten pöllitä jostain muualta niin kuin niitä asioita. Mutta kun ne menee kaikki rikki silloin sitten. Koska ne, jos noi, toikin paikka tarvii noin, niin ne kaikki muutkin paikat tarvii niitä. Niin, mutta saataisiin se yksi tyyppi muuttamaan tänne, koska jos se muuttaisi tänne, niin siitä voisi olla hyötyä. No joo, pitää katsoa itse asiassa, että onko se jossain ylimääräisiä tavaroita. Koska kyllähän niinku tietokoneita ainakin löytyy ja... Jep, ja jostain tuossa kaksi. Maitokin on ihan hyvän hinta, se on 140 kappale. Ei paha. Mieti, kun oikeesti maksas niin paljon. Jep.
Mä tiedän, että mä haukuin sua noitten puiden asemoinnista ja mä ite iski äsken hirveen. Siis laitoiko sä justiinsa niinku puun tähän, joka on vielä eri linjassa kuin tää muu pelto? Siis mitä? Eikö se oo ihan hyvin? Hei, Winifredillä on nälkä. Onko sua ruokaa? Mä maksoin viimeksi ruuat. Mulla on 21. No okei, okay, mä haen. Hae. Onks meidän heiniä? On meillä heiniä. Heiniä härkien kaukalo. Miten usein nää voi muuten lypsää? Ainakaan vielä uudestaan. Hirveä kola. Siis meidän koirat leikkii tuolla keskenään. Niin koko ajan. Katsotaan ove. Tunne riehumaan. Tai tuonne riehumaan Ramon kanssa. Ramo tarvii leikkikavereita. No. Se on nähnyt sen bestistä pitkään aikaa. Mä en tiedä, onko ne muuttanut pois tai johonkin. Elämä. Maximilian oli tulossa meidän luokse. Mikä niinku yleinen paikka tuo? Niinku, ainakin mua niinku, tavallaan niinku häirittisi vaan mennä joku pihaan kävele. Se selitti jostain kiertävästä kauppiaasta, mutta mä en ihan tarkkaan lukenut, mitä se selitti siitä. Okei. Okay. Siis tässä koiranruokapakkauksessa on toisella puolella kissa. Okei. Sama ruoka kelpaa. Jep. Tuokohan Winifred mulle huomenna jotain kallista? Jos se tois mulle semmosen patisserien jutu. Silleen, ole hyvä. Joo. Missä se on? Mä haluan antaa siihen vielä iltarapsutukset. Tuolla. Winifred. Hei. Noi. Mennäks nukkuun? Mä oon jo. Ai. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Kiitos, että katsoitte. Nähdään taas ensi kerralla ja moi moi. Moi moi.